Suomi on maailman onnellisin maa 6 vuotta peräkkäin. Joidenkin mielestä tämä johtuu yhteydestämme luontoon, koulutusjärjestelmämme, työ- ja yksityiselämän tasapaino, laaja sauna- ja hyvinvointikulttuurimme. Se ei ole totta. Studio Bruxelles. Veel mensen worden gelukkig van deze muziek. Maar in Finland, het gelukkigste land ter wereld, luisteren ze vooral naar... Yep, metal maakt gelukkig. Gelukkig is er de zwaarste lijst. Luister naar de 66 zwaarste gitaren. Paasmaandag op Studio Brussel. Life is music!